On ollut tosi hyviä puheenvuoroja tänään ja monta näkökulmaa saatu paitsi paikalliselta ja alkoholihallinnon puolelta, niin sitten myöskin elinkeinosta ja poliisista, että sikäli todella hyvä. Mä nyt halusin vielä oikeastaan, niin kuin mä tein mun päivän yhteenvetoa vähän niin kuin saatellen yhteen näitä sanoja, mitä tässä ollaan aamupäivällä kuultu, ja halusin tähän nyt tuoda oikeastaan esiin sitten näitä asioita, että mitä käytännössä nyt sitten voidaan sanoa tästä lupalausuntoprosessista. Eli tässä on nyt, että tavallaan kun se malli otetaan käyttöön, niin mä näen, että siinä on nyt 3 steppiä. Eli nyt pitäisi itse asiassa kunnat, alueet ja sitten myös avin tehdä se päätös siitä, että tämä malli nyt otetaan käyttöön meidän alueella. Ja tässä otetaan nyt sitten yhteys sitten avin puolesta kuntiin ja sitä kautta pyydetään niitä yhdyshenkilöitä sieltä. Ja tosiaan sitten kunta ja alueelle nimettäisi nämä yhdyshenkilöt, joka vastaa tästä menettelystä ja sen lausunnon koostamisesta siellä alueella. Ja sitten koulutetaan ne yhdyshenkilöt siellä kunnissa, mutta myös aveissa, ja annetaan sitten niille kunnan toimijoille ne oikeudet sinne sähköiseen järjestelmään. Eli käytännössä tämmöinen hyvin rautalankaversio tästä käyttöönotosta. Ja sitten kun me päästään siihen lausuntoprosessiin käytännössä, eli kun se uusi ravintola, anniskelupaikka sitten ilmoittaa kiinnostuksensa anniskeluluvasta tai sen pidennyksestä, niin siitä tulee sitten aviin ilmoitus, joka sitten lähettää sieltä avista sinne kuntaan yhdyshenkilölle sen lausuntopyynnön sitten sen sähköisen järjestelmän kautta. Ja samalla tyylillä sitten se poliisiin lähtee vastaavasti se lausuntopyyntö. Ja siellä kunnassa sitten kerätään se lähiympäristön näkemys ja myöskin tämä yhdyshenkilö sitten toimittaa sen lausunnon aviin lopulta sitten sähköisellä lomakkeella. Ja tuossa, että miten se lähiympäristön näkemys kerätään, niin siihen on monia tapoja. Että se voi olla näitä raateja, se voi olla että hyvin erilaisia kunnasta ja alueesta riippuen, että mikä se on se paras tapa ja mikä riippuu tietysti myöskin niin kuin haettavasta luvasta. Ja tämän nyt siis tämän perusmallisen lausuntoprosessin ympärillä me ollaan tänään kuultu monta eri esimerkkiä, mitä siihen voi myöskin kytkeä. On näitä ennakko- ja jälkipalavereja, on näitä raateja, millä voi kuulla, että siihen voi tavallaan tehdä laajemmankin tällaisen yhteistyön ja osallistumiskokonaisuuden rakentaa sen tämän peruslausuntoprosessin, joka on itsessään aika yksinkertainen, niin ympärille. Ja sitä kautta sit saada sitä yhteisölähtöistä toimintaa ja sitä haittojen ehkäisyä myös laajennettua isompaan kokonaisuuteen ja joukkoon. Ja mä en malta olla näitä win-win-tilanteita. Et siis mä näen, että tämä on niinku kaikille osapuolille oikeastaan hyötyä on löydettävissä. Et paitsi kunnassa, niin kunta tosiaan, tämä on väylä kuntalaisten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksien lisäämiselle. Tämä on myöskin kunnissa sitten voidaan saada niitä julkisissa tiloissa tapahtuvia alkoholihaittoja vähenemään ennalta tämän myötä, kun niitä pohditaan yhdessä ja mietitään jo keinojakin yhdessä niiden niin kuin vähentämiseksi. Ja kunnan asukkaille tämä nyt tietysti tarjoaa sen mahdollisuuden tulla kuulluksi ja saada ääni kuuluville, mutta et myös asukkaiden näkökulmasta siinä, mitä Irmeli toi esille, niin siinä myöskin itse asiassa lisääntyy tietoisuus siitä, että mitä kaikkea se haittojen ehkäisy voi olla, ja sitä kautta myöskin lisätään sitä asukkaiden asenteisiin ja käyttäytymiseen vaikuttamista, kun heitä saadaan mukaan tähän kokonaisuuteen. Alkoholilupaviranomaisille voi sanoa, että tätä kautta viranomainen saa täytettyä velvollisuutensa siitä, että arvioidaan sen luvan vaikutukset ja selvitetään ne vaikutukset lähiympäristölle niin poliisin kuin sitten kunnankin osalta. Ja lupaviranomainen myöskin pystyy sitten myöskin tätä kautta mahdollisesti vähentämään myöhemmin mahdollisesti tulevia valituksia anniskelusta, jos niihin pystytään puuttumaan jo ennalta ja yhteistyössä tämän kunnan toimijan kanssa ja poliisin kanssa jo ennalta pohtimaan niitä keinoja esimerkiksi näissä ennakko- ja jälkipalavereissa, mitä voidaan tehdä.
elinkeinotoimija, Satu varmaan voi vahvistaa, että olenko oikeassa, että elinkeinotoimija saa tästä oikeastaan tietoa siitä lähiympäristön suhtautumisesta ja toiveistakin siihen anniskelupaikkaan liittyen. Että sitä kautta voi ennalta myöskin huomioida tämä ravintoloitsija ja anniskeluyrittäjä paremmin sen toiminnan suunnittelussa ne mahdolliset riskitilanteet ja mahdolliset valitukset, mitä mahdollisesti voi sitten toiminnasta lähteä tulemaan. Ja sitä kautta, niin kuin Irmeli toi, niin tämä voi olla keino myöskin luoda niitä parempia mahdollisuuksia menestymiseen siinä liiketoiminnassa tietyssä ympäristössä, johon se ravintola anniskelupaikka sijoitetaan. Et tällaisia mä yhtäkkiä tunnistin täältä näistä aamupäivän puheenvuoroista. Ja aamupäivällä mä tosiaan vilautin sitä hyvin ikävälaa, jossa haitat rehotti, niin tämä voi olla yksi siinä kokonaisuudessa, kun me pohditaan yhteisölähtöisiä keinoja, joilla me saadaan muutettua sitä meidän jokaisen lähiympäristöä ja yhteisöä yhdessä yhteisin keinoin kohti Kivalan kuntaa. Kiitoksia. Näillä lyhyillä sanoilla päättelen omalta osaltani.